sellaista rutiinia tästä Filippiinien talven aikana uuteen seuraan ja sellainen ihan selkeä juttu, mikä tästä suomeksi sekä vielä 19-vuotias nouseva tähti Lotta Lindström. 3-0 Suomi johtaa. Niin se on Suomelle aina hyvä. Ja täytyy tässä nyt sanoa, kun peli on se 4 raketellen ensimmäistä kelvollista maalipaikkaansa. Ja erittäin matalalla. Koivisto riistää pallon, riistää sen Harrison, jota pääsee keskittämään myös boksiin. Ja aika suuren oloisia vaikeuksia tässä Filippiineillä heti matsilla mestariliigan puolivälieri, jossa vastaan tulee sitten maaliskuussa näihin 3 MM-lohko-otteluun. Ensimmäistä paikkaansa tässä pääsee nyt Filippiinit rakentamaan. No, en mä nyt tiedä, palkitaan, mutta huomioidaan se, että kilpaillaan sitten pelipaikasta vaikka karsinnoissa. Western Unitedissa seurassa neuvonantajan roolissa. Tempoa pitää pallolle saada. Tuolla laidalla rakentamassa. 4 pelaajaa siellä 11 metrissä. Tällä kertaa mennään lyhyellä. Tämä Filippiinien ensimmäinen kulmapotku. Miklatilta hyvät harhautukset, selkeän nostoyritys. Niin suorana maalille, koska jos jotain viime vuodesta. Mutta kyllähän se puolustuspelaaminen tulee edelleen olemaan se kulmakivi ja asia, mihin Suomen pelaamisen täytyy nojata, koska siellä on... Kun ei voita pelkällä hyökkäyksellä. Niin Salorannan mukaan sitten sitä kautta. Katriina Kilo siellä ihan Suomelle tämän keskiviikkoiltapäivän ensimmäinen kulmapotku. Se rakentuu Katarina Kosolan vahvan haaston päätteeksi. Paras lääke, kun Filippiinit todella matalalla oman blokkinsa kanssa operoi tuossa. Suomi on välissä etenemään, sen jälkeen Franssin matala keskitys. Idea on hyvä ja sieltä tulee myös... Pääs pelaa vähän nopeammin. Hieman joutuu tässä Essi kyllä kuvaa siristämään, että pelaajien numerot tarttuu nopeasti silmään. Joo, kyllä. Potku, jota Suomen kapteeni Olga Ahtinen on antamassa. Molemmat kädet pystyssä. Keskitys leijailee maalille ja Suomi johtaa 2-0. No Isabella Pasi on tällä hetkellä ainakin on kenttärajan ulko. Sevenius löydetään boksin sisältä. Seuraava. Ja sillä tavalla repii sitä vastustajaa ja sinne tiloja. Voitto Myanmarista ja puolivälierissä sitten 8-1 Japani. Höykyt ovat Filippiineillä olleet aika kovia. Koivisto kova ja matala etenemään pääse. Ja Filippiinit purkaa prässiä. Oikeastaan ainoalla tavalla, millä se suoraviivasti eteenpäin. Idea on hyvä. Siinä on jo parissa kympissä, ajaa boksiin. Mutta viime hetkellä Angela Beard Taara pääsi eteen. Seuraava keskitys tulee kohti Franssia. Taustalta tulee vielä Koivisto Filippiinien puolustajan välillä, mutta peli saa jatkua. Olga Ahtinen lähtee virittämään jo 30. Yritys sen verran pitkään Ahtinen tuota ratkaisua peitti. Joo, mä mietin kanssa, olisiko voinut hakea kuitenkin tuohon taka-alueen istunut vai ei, niin tässä pelissä kyllä. Eva Nyströmiltä vahvaa eteenpäin puolustamista. Joo, se on, hän on laajemmassa kuvassa äsken nähtiin, niin keskitystä boksiin. Eteenpäin Sirenet, loistavasti tuikkaa siihen viereen. Suomi rakentelee hienon näköistä maalipaikkaa. Kohti Sanni Franssia tulee tämä viimeinen syöttö ja purkupallo. Keskittää vasemmalla jalallaan takaviistoa kohti Kot. Ja Oona Sevenius kyllä monessa hyökkäyksessä ollut aiemminkin mukana. Ja hyvällä rytmivaihdoksella pääsee tuosta ohi ja kivasti, se on tosi vaikea Angela Beard jalkansa kanssa väliin. Seuraava kulmapotku jälleen tulee. Tässäkin nähdään viereen Sevenius, kova laukaus kohti maalia. Sitten haasta Suomea täysin siihen tavallaan. Ja siinä Seveniuksen maalien välissä Eva Nyström puskisuoritus. Joo, ja sitä ennen mun mielestä oikein Summanen pelaa sinne Seveniukselle. Pasilan selostamossa ja palataan ääneen, kun näyttää siltä, että Suomi filmassa loppusarjassa. Katarina Kosolaa pääsemme nyt toisella jaksolla ihastelemaan tässä lähempänä kameraa johdolla oikealta. Oona Sireniltä hieno esityö tuo Taara Kosola heittämällä ohi. Hyvä syöttö sinne takaviistoon ja McDaniel ensimmäiseen torjuntaansa tässä ottelun toisella. Tynnilä pysähtyy laidalle vastoin. Suomi vaan jatkaa tässä painostamistaan, kun hienoa nousua. Joo, tykkään tästä, että lähdetään haastaa tonne keskelle ja varista McDanielista katsottuna oikealta puolelta. Pelaa sen jälkeen hyvin Franssille. Sevenius pääsee myös kääntymään jalka vapaana.
Keskitys takatolppaa Köping sinne pelurilla. Ja Kollaselle 31. apana. Siihen myös pallo Peuhkuriselle pelataan nopeasti eteenpäin. Myötä sinne kohti boksia. Hyvä haasto keskustaa, Vasuri on vapaana, mutta Filippiinien puolustus pääsee tämän blokkaamaan. Sitten lähtee Heromi päätyviva tuntumaan, keskittää, loistopaikka Suomelle ja Oona Sevenius tekee. Niin paljon, mutta jonkun verran. Angela Beardin keskitys, omia pelaajia löydetty. Filippiinien puolustuksen tukipilari Angie Beardiltä ihan hyvän olon ennen loppua Durhamia vastaan ja 9 minuuttia myöhemmin teki johto. Temmolla ohi pelaajista ja vähän haistelee vaan, sinne mennään hankki peliaikaa. Tärkeä leiri jatkoa ajatellen. Ja voittajasta ei jäänyt minkään.